Kiitos, kun ostit Somnofit B kuorsauskiskon. Tämä on ohje kiskon muotoiluun. Pakkauksessa on mukana käyttöohje, tuuletusaukollinen säilytyskotelo, 2 kiskon osaa ylä- ja alaleukaan, lämpömittari purentalasta ja 2 settiä joustavia pantoja. Kuumenna vettä kattilassa yhdessä lämpömittarin kanssa. Jatka kuumentamista, kunnes lämpömittarin vihreä keskusta muuttuu punaiseksi. Vesi on nyt 80 asteista. Laita liesi pois päältä ja siirrä kattila sivuun. Laita kiskon yläosa, jossa on 1 hakanen keskellä, veteen. Odota 3 minuuttia. Asetu peilin eteen ja aseta purentalasta paikoilleen. Ota kisko pois vedestä ja ravista kuuma vesi pois. Aseta kisko ylähampaisiin peilin edessä. Kohdista kisko siten, että hakanen on tarkalleen ylempien etuhampaiden välissä. Pure hampaita voimakkaasti 1-5 sekunnin ajan. Paina sormien avulla kiskoa hampaita vasten, jotta saat tarkan painauman hampaiden etuosasta. Vähennä purennan voimakkuutta ja ota purentalasta pois suusta. Puhtele suu kylmällä vedellä. Anna kiskon viilentyä 3 minuutin ajan. Toista lämmitysvaihe kiskon alaosalla. Ota kiskon alaosa pois vedestä ja ravista kuuma vesi pois. Aseta kisko alahampaisiin. Kohdista kiskot niin, että niiden keskellä edessä olevat merkinnät ovat samalla kohdalla. Pure kiskoja voimakkaasti 1-5 sekunnin ajan. Paina sormien avulla kiskoa hampaita vasten. Odota muutaman sekunnin ajan. Puhtele suu kylmällä vedellä. Anna kiskon viilentyä suussa 3 minuutin ajan. Ota ensin kiskon yläosa pois suusta. Sitten kiskon alaosa. Valitse joustava säätöpanta käyttöohjeen mukaan. Irrota panta setistä. Aseta panta pystysuoraan kiskon yläosan hakaseen. Käännä pantaa 90 astetta. Kiinnitä pannan sivuilla olevat aukot kiskon alaosan hakasiin ja yhdistä kiskot näin toisiinsa. Somnofit B kisko on nyt valmiina käyttöön. Aseta kisko joka ilta suuhun ennen nukkumaanmenoa ja nauti rauhallisista öistä.